Ai hei! Kiva, kun pääsitte paikalle. Tervetuloa seuraamaan eduskuntanäytelmän viikoittaisen videoblogin ensimmäistä osaa. Me ollaan nyt tulossa tänne ryhmäteatteri Pengerkadun näyttämön takahuoneeseen, missä toivottavasti on odottamassa eduskuntanäytelmän ohjaaja Susanna Kuparinen, eli Sussu. Sussu odottaa. Kiva, kun pääsit paikalle. Tosi luontevaa. Eikö ole? Et etsi myös semmoinen, että ai kiva. Joo. Et mä vähän yllätyin, että kamera oli paikalla. Sussu on siis ohjannut 3 kriitikkojen ylistämää ja yleisön innostuneena vastaanottamaan valtuustonäytelmää ylioppilasteatteriin. Mm. Tämä on tavallaan trilogian 4. Mikäli nämä mun kokemukset kunnallispolitiikan penkomisessa on ollenkaan suuntaan antavia, niin pitää olla varovainen, että ei saa syöpää. Käytetään eduskunnan täysistuntojen litteroituja pöytäkirjoja materiaalina. Niistä poimitaan suoraan repliikkejä lavalle. Yleensä nämä tämänkaltaiset tosi havisevat dadakelat tippuu jossain vaiheessa pois. Mutta tällä hetkellä mä ajattelin, että se voisi olla kiinnostavaa, että meillä olisi kuolleita kertoja hahmoja. Ja politiikan saralta. Kyllä. Koska yksi, mikä mä huomasin, oli se, että ennen monen vuoden ajan, aina kun joku esitti kritiikkiä, että nyt on taas tuloerot kasvanut ja köyhät köyhtyy, niin aina annettiin vastaukseksi se, että no meillä on tää satakomitea, se hoitaa. Satakomitea oli tämmöinen hallituksen asettama komitea, jonka tarkoitus oli muokata uusiksi koko suomalainen sosiaalisysteemi. Eli tehdä siitä yksinkertaisempi, joustavampi, oikeudenmukaisempi. Vanhaisen pääministerikauden tärkein iso projekti, ja se epäonnistui täysin. Suomalaisen demokratian tyypilliseen tapaan se työ tehtiin todella salassa ja suljettujen ovien takana. Kansalaisille avattiin joku satanan ota kantaa nettisivusto, missä ne saisi kertoa, että mitä niitä riipii. Ja mä oon käynyt lukemassa niitä, ja kyllä jengiä vituttaa aika ankarasti. Äänestäjät vaan häiritsee todellista poliittista päätöksentekoa. Silloin siksi niitä pidetään, että ne saa keskittyä homokysymykseen ja niin maahanmuuttokysymykseen. Ja sitten tämä yhteiskunnan todellinen rakentaminen, se mikä vaikuttaa kaikkiin sekä homoihin, maahanmuuttajiin että kaikkiin. Niin, ja köyhiin ja kaikkiin, kyllä. Niin ne pidetään erillään siitä, että ei ymmärtäisi, että mitä täällä oikeasti tapahtuu. Se menee just noin. Tasan oikein tajuttu. Mun mielestä olisi fantastista, jos me pystyttäisiin tekemään jotain todella repäsevää ja vetävää vaikka verotuksesta. Se on niin totta, että me ollaan menossa kohti tasaveroa. Ja millä me maksetaan tämä kaikki? Pienituloinen helsinkiläinen maksaa suhteessa ihan yhtä paljon kuin hyvä tuloinen helsinkiläinen ja itse asiassa enemmän. Kun pienistä tuloista se 17% kouraseen, kun helvetisti paljon enemmän kuin suurista tuloista. Ne, jotka käyttää tätä pääomatuloverotusta, niin itse asiassa ne elää vaikkapa Helsingissä ilmaiseksi, koska pääomaverot maksaa valtio. Ne ajaa kaduilla ilmaiseksi, niiden lapset käy ilmaiseksi koulussa. Ne ei maksa mitään. Se on perseestä. Mun mielestä ihan parhaita tällaisia eufemismeja on Jyrki Kataisen suomalainen hyvinvointimalli. Suomalainen hyvinvointimalli Kataisen määritelmän mukaan, jonka se on sanonut Savon Sanomissa pari vuotta sitten, on se, että Suomessa jokaisella on koulutuksen kautta mahdollisuus tavoitella unelmiaan. Pohjoismaista hyvinvointimallista ei voi enää Suomen tapauksessa puhua, mutta niin ne on keksinyt tilalle tämän ja sitten olettaa, että ihmiset ei huomaa sitä hämäystä. Veroja alennetaan ja hyvinvointipalveluita nakerretaan. Joo. Kyllä mä ihmettelen, että esimerkiksi tämän viimeisimmän paljastuksen jälkeen tämä Urpilaisen 14 tonnia kahdesta kokouksesta, niin mä ihmettelen, miksei se ole saanut jo kenkään. Sitä edellinen myläytys oli se, että sen mielestä pieni tulosen raja on 3000 euroa kuukaudessa. Miksi se saanut kenkään? Mitä se tekee siellä? Niin. Weird shit. Perussuomalaiset ja vihreät on 2 tällaista identiteettipuoluetta, jotka on siis aivan
hakoteillä sitten siitä ikään kuin isosta kuviosta, miten tämä pitäisi järjestää tämä yhteiskunta. Vallitsee jonkunlainen äänestäjä anarkia, mulle aika monet ajattelee, että se on ihan sama, ketä ne äänestää. Niin. Ne äänestää sitä, joka lupaa nopeimmat voitot. Niin. Ajattelen nyt, että pari vuotta sitten tehtiin sosiaalitupo, missä aika omavaltaisesti etujärjestöt ja valtiovarainministeri päätti luopua yritysten kelamaksuista ja se teki 1 miljardin euron loven valtion budjetti. Jos on varaa tollaiseen, niin kyllä meillä on varaa niin maahanmuuttajikin. Mä luen tällä hetkellä Dickensin Saiturin joulu. Se on vähän tämmönen pohjateos. Se nimi on jo mun mielestä niin kuin Suomi. Me ollaan Saituri. Saituri ja joulu tulee ja kenellä riittää lahjoja tyyppisesti. Mutta muuten niin tässä tulee aikamoinen reissu. Kyllä sit varmaan satiiri tulee, siis näytelmä politiikasta, mutta se sävy voi olla satiirinen. Sitä ei vaan niin kestä, että me tehtäisiin nekin, kun me vaan itkettäisiin tuolla ja kaikki olisi vaan niin kauheeta, että pitää olla huumoria. Yleensä se, mikä naurattaa kaikkein eniten, on tiettyjen juhlapuheiden ja sitten niiden todellisten päätösten välinen ristiriita. Kriitikko olisi sanoa, että naurua kyynelet silmissä. Niin. Kyllä mua nauratti, kun mä luin Ylestä, kun hallitus teki budjettia Mari Kiviniemi pääministerimme sanoi, että niin me olemme kyllä muistaneet köyhätkin. Köyhille jää 4 euroa enemmän rahaa kuukaudessa. Kyllä mä nauratti, mä mietin, että siinä pääsee pari kertaa vaikka Strindbergille kahville. Että saa pidettyä siis asia kärjen koko ajan. Ja sitten toisaalta, kun se, miksi tehdään teatteria, niin se pitää olla kokemuksellista. Niin se on se, missä tulee menee kaikkein eniten verta, hikeä ja kyyneliä. Että niistä ei tule ikään kuin vaan pelkkää pilkkaa pilkan vuoksi. Niin. Joo. Että se pitää olla jotenkin ylevyyden ja halpamaisuuden. Se niiden kahden asian välillä pitää tasapainotella. Ehkä missä me aloittaisi täällä Chopinin pianokonsertolla. Ja sitten mä voisin tulla persepaljana hyppimään ja väittää, että se on karnevalistista. Toi tulee niin kuumaan spottiin toi meidän juttu, että kun ensi ilta on maaliskuussa ja vaalit on huhtikuussa, niin se poliittinen teatteri, mikä tapahtuu tuolla todellisuudessa, niin se tulee käymään niin ylikierroksia sillä, että voi olla, että me joudutaan matkan varrella vähän päivittelemään sitä. Joo. Voi vittu, tässä tulee menee paljon kahvia ja tupakkaa. Olisiko toi hyvä?